Lähtö hyväksytään ja yksi Veikko on kiihdytyksessä. Nopea ottaa homman hallintaansa. 4 Usko Toivo tulee nyt johtavan kannassa. 3 Karu. Sisärataa kolmantena 5 Markin Tähti. Toiselle ilman vetoapua ja toiseen ulos parkkeeraa numero 6 Himman Kometta. Numero 1 Veikko tekee nyt 10 metriä rakoa muihin. 4 Usko Toivo tulee kakkosena, rinnallaan 5 Markin Tähti. Sitten sisällä 3 Karu, ulkopuolella 6 Himman Kometta. 1 Veikko johtaa runsaalla 10 metrillä. 4 Usko Toivo kakkosena, rinnallaan 5 Markin Tähti. Sitten 3 Karu ja Himman Kometta. Avauspuolikas mennään aikaan 30.0. Trettiukoma 0. Puolitoista kierrosta on matkaa maaliin. Biofarm Hevosklinikka Laukaa ja Kuopio Hevosurheilu Varsakon kukarsinnassa ja kärkipaikalla polkee Veikko. Rattaillaan Öysten Jonsland. Sitten tulee 15 metriä rakoa Usko Toivo ja Markin Tähti. Sitten tulee jo rakoa parikymmentä metriä numeroon 6 Himman Kometta ja haparoinut Karu tulee poppoon perällä. Näyttää siltä, että vauhti sen kun kiihtyy. Veikko johtaa parilla 30 metrillä ja mielenkiintoinen ensimmäinen kierros on tulossa täyteen. Veikko johtaa ja sille merkataan ensimmäinen kierros aikaan 28.5. 28,5 ensimmäinen tonni. Ellin Sisun Suomen ennätys on 29.4 ja nyt kun me ollaan etukaarteessa matkaa maaliin 900 metriä, tämä ykkönen Veikko on omilla teillään. Se johtaa 60 metrillä. Numero 1 Veikko, Öysten Jomsland kaukana muiden edellä. Sillä on 7,5 metriä matkaa maaliin. Sitten tulevat 4 Usko Toivo ja 5 Markin Tähti. Näiden tuntumassa Himman Kometta. Sitten rakoa numeroon 3 Karu ja takasuoralla 3 500 tälle Veikolle ja se mennään aikaan 24.5. Heija, Veikko lähtee päätöspuolikkaalle ja se on 100 metriä muita edellä. Veikko johtaa aivan uskomatonta esitystä, tekee uransa ensimmäiseen kilpailuun. 100 metriä rakoa ja nyt on 110 metriä rakoa. Usko Toivo, Markin Tähti, Himman Kometta tulevat seuraavina. Sitten rakoa, haparoiva, laukkaava Karu. Tässä nähdään nyt sellainen Suomen ennätys, että alta pois. Veikko johtaa ja 120 metriä on rakoa muihin. Muut ovat loppukaarteessa, kun tämä ihmepolle tulee jo loppusuoralle. Numero 1 Veikko ja Öysten Jomsland uransa ensimmäisessä kilpailussa ja katsokaa tätä tyyliä. Veikko, Öysten Jomsland, onpa huikea soolo. Se on, pistäkää nimi mieleen, Veikko. Mitä me näimme juuri? Viimeinen 500, 23.5.